ekalla rysällä muikkuluodolla. Ruppee tulemaan vähän pimmeitä. Yöt pimeenöpi. Tämä sattui vähän tähän reunalle. Reunan kuppeille meni vähän ehkä tuonne puolelle ja sitten oli semmoista ylä-alamäkkiä tuo aitaverkko. Niin katsotaan, jos täällä ei ole paljon kallaa, mitä vähän epäilen, että ei maha olla, niin siirretään joko tähän muikkuluodolle tai sitten seikkaillaan tänne pyöreä ja pitkä hakuun suunnille. Katsotaan, otetaan ensin kalat, onko sillä mitään, ja sitten jos ei ole mitään, niin otetaan rysää ylös ja katsotaan sitten liveillä, olisiko tässä kuitenkin aika hyvän näköinen nypykkä tässä ois, mutta tässä on vähän semmoista perunapeltoa. Lossi väältä. Siinä ainakin jotta. Siellä jotakin. Taitaa olla pientä sinttiä. Lahnanparkkia. Juu, tämä lähti vaihtoon. Selvästikin. Täällä ei tainnut olla yhtä kuhhoa perhana. Ilman lahnanparkkia. Sitä aina riittää. Joku kun keksis näille lahnanparkeille käyttöön joksikin sardinipurkiksi johonkin saakin. No kyllä tätä riittäis kyllä. Kai tässä samanlaista harrastelua. Jonnin näköistä hoitokalastusta on tässä tätä lahnanparkkista. Pientä kuhaa näkyy olevan. Piiona. Pieneksi männinen. Tää oli tässä melkein 10 metrin vaiheessa oli kuitenkin kallo. Jotakin kallo. Juu. Nosta tuntuu, että tämä lähtee vaihtoon. Ei ollut niin hyvin. No niin, tutkitaan nyt sitten kuitenkin ennen kuin nostellaan rysää sinne päälle. Tässä on koko matka niin 100 metriä alaspäin, niin se olisi vissiin siinä se homma jujutski, mutta tässä taitaa olla melkoista perunapilttua. Juu. Vies paremmille kalavesille. Täällä vaan olisi kuhaa, kyllä näyttäisi tuolla liveen näytössä välissä olevan, mutta ei, seuraava. Tämä on aina Jonni asteen taitteen laji tämä. Iteeksi teillä härväillä. Mä pistän pakin päälle ja otan rysään kyytti. Kerki hakkeen. No enkeri. Enkerin. Taas uusi yritys. Noin. Sitten vaan ei kun repiimmä. Ja rappia. Niinpä se on. Uskaltaako tuosta painaa vähän lämykkää? Ei ehkä hirveästi uskalla. Siellä on joku mameilukki mätääntynyt sinne. Pyöreä hakku ja pitkä hakku. Niin tuossa on tuo Akonsaari. Niin tuossa on kaikennäköistä hyvää. Katsotaan. Tämä aina yöllä vähän hämmää, jos täällä ei enää yhtään kallaa. Niin sitten kun rupeaa päivä valkenemaan, niin yhtäkkiä näillä samoilla seutuvilla hirveästi kallaa. Mä nyt yritän näitä pesäisiä laskea, sanotaan 8 metrin, niistä on aika hyvin tulee. Jos tästä lähtis, päätys just tuonne reunaan, katsotaan miten pitkälle se menisi. Tulisiko suoraan vaan alamäkeen, ainakin tällä hetkellä näyttäisi aika hyvälle.
just jonnekin sinne hodlumeille, niin olisipa... No niin, eiköhän myö tästä kohtaa viskele. Oot sitä hetkonen. I can see fish! No, olkoon ne siellä. Onko ne nyt sitten matalassa? What is going on? No, tästä me odottaa tykittämään tonne syvemmälle päin ja sillä siisti. Lähteekö se menemään? Lähtöö se sieltä. No niin, tämä lötjöluodon rysää lähtee vaihtoon. Tämä piti tulla tohon 8 metrin kohdalle, mutta jäi vaijaksi, kun en osannut laskea. Tässä oli hyvin kallaa, kun katsoi tutkalla, mutta tää jäi tänne 4 metriin. Todennäköisesti täällä ei hirveästi visukkata ole, mutta katsotaan, jos on, niin sitten ei vaiheta mitään. Tässä nänikkästi, muista me lähdetään vataamaan. Ei se tipu tuonne päin. Missä se 8 metrinen oli nyt sitten? No niin, tässä on yksi rysä, millä minä ootan jo vähän niinkö tulis saalista tällä kertaa. Tässä on 2 ryssää. Toissa oli viime viikolla aika hyvin. Vähän suolista, kun nyt on ollut vähän heikko tämä hommeli. Missä se nyt on se kokemisnaru? Kalla pimmetä, en mennä se. Where are you? Teekö se liveillä? Ei suoraan ees. 5 metriä. Tuossa! Perhana, että ei meinannut nähdä. Peijonen. Ihmeellinen kaseli. No nyt on. Tässä on aitaverkko puolessa välissä mutkalla. Niin, tämä nyt varmaan vielä... Pitäisikö tämä jaksaa vielä vaihtaa, sitten riittää tämä vaihtovenkselas. Sitten vähän olisi 3 vaihetta. Katsotaan, onko tämä nyt sen arvon, että kannattaa vielä venkselooma. Onko teillä kallo? Kääntikalaa siellä. Ja lahnanparkkia. Voimme tämä vielä vaihtaa ja sitten. Ja 100 metriä kiskotaan tässä. No niin, ajattelinpa vielä tulla nämä pienintelkorysät sohlomaan ilman kaikua. Saapahan nähdä onnistuuko ollenkaan. Nyt tämä on nyt ensimmäinen. Näissä ei oikein ollut kuhaa, niin pitää vähän yrittää kokeilla jotakin. No niin, sinne meni tuo toinen telekom-rysä tuonne ja kohta lähtee toinen. Vähän siirrä eri kohtaa, jos vaikka kuhaa liikkuukin. Sinne taas mennä aika syvälle. Syvään tereunaan ehkä. Tai sitten yläalamäki. Kello on 9, pitäisiköhän tässä pikkuhiljaa ruveta riittämään. Alkaa vähän väsyttämään.
kauemmin.